katsoo, että kaikki on kunnossa ja sitten päästään käynnistämään tämä Suomen Cupin kuudennen kierroksen viimeinen ottelu. Toivio. Toma pelaa eteenpäin. Hyvä jatko Bandelta ja sitten lähtee Kanelopuloksen laukaus. Oikeastaan ensimmäinen vetopaikka tässä kamppailussa. Nyt tulee Eife. Kante vasemmalla. Kante yrittää haastaa Bowmahia. Keskity luukulle ja nyt on lähellä. Nyt on hyvä paikka. Oliko sinne Lekselle noussut? Efimov loistavasti ohittaa sinne Toivion. Efimov ei lähde laukomaan, vaan pelaa sen laidalle. Sitten Kante antaa vielä pallon mennä. Leksen laukoo, mutta laukoo reilusti maalinen ohi ja yli. Näin siitä tulee pallon menetys. Kanelopulos, pystyisikö tästä HJK iskemään sitten nopeasti? Nyt siellä olisi enemmän tiloja. Mohamed liukkuu aika kovaa siinä Möllerin jaloille ja se voi olla, että siitä nousee kortti vielä tämän tilanteen jälkeen. Kabashi taistelee upeasti. Nyt viedään sitten Kabashilta pallo. Näin tapahtuu paljon lyhyessä ajassa. Bande, pääseekö sieltä laukomaan? Ei pääse, eikä myöskään tule rankkari vihellystä, vaikka sitä koko HJK-joukkue vaatii ja sitä vaatii myös HJK-kannattajat, mutta oli niin vapaa potkun siitä voi antaa. Efimovin pallo ja sieltä tulee myöskin jatko Vehkoselta. Sitten nousee Efimov. Efimov pääseekö laukomaan, ajautuu aika pieneen kulmaan ja menee myös pyllylleen siihen Tomasin eteen. Toivio. Bouma lähtee laukomaan, pallo kimpoilee, tulee Kanelopuloksen, sitten Ritari laukoo ja sitten tulee myös laukaus kohti maalia. Efimovin nosto boksiin, se tulee Tomasin päähän. Pystyykö HJK purkamaan? Ei pysty, ja sieltä pääsee pallas laukomaan. Sen kuitenkin hoitaa Niki Mäenpää. Nyt pystyy HJK murtautumaan sieltä läpi. Ei tule kuitenkaan Hostikan syöttö perille. Pallas taistelee. Kova liuku tulee Kabashilta. Peli kuitenkin jatkuu edelleen. Atom saa siirrettyä viereen. Toivio. Toivio, olisiko vetopaikka? Toivio syöttää kuitenkin siihen boksiin. Möller pienessä kulmassa laukoo. Almeida torjuu tämän. Sitten uutta keskitystä tulee sinne maalille. Sen pystyy kuitenkin Eif hoitamaan. Tuli siis viime kaudella. Eifiin oli todella tehokas hyökkääjä. Sitten tuli loukkaantuminen. Nyt tulee HJK kastaan. Saako klubi tästä mitään aikaiseksi? Keskisen nosto. Bouma. Hänen puskussa kuitenkin suoraan Almeidalle. Niin tosiaan Tiemu Kofofana hyökkäysvaiheessa. Tämä jatko tulee Purolle. Ja nyt olisi vihreä valkoisia menossa boksiin. Puron keskitys, Mäenpää pomputtaa, mutta saa kuitenkin kaivettua pallon sieltä vielä käsiinsä. Hetke jo näytti siltä, että pääseekö Salomo Ojala vielä tuohon palloon. Atom. Nyt olisi keskityspaikka ja keskitys sieltä lopulta lähteekin. Se pomppii sinne takatolpalle, mutta sieltä ei. Hän on muutaman rangaistuspotkukilpailun nähnyt urallaan aiemminkin ja torjunut rankkareita. Eiffillä sitten vähän kokemattomampi Ramilson Almeida siellä, jolta voidaan kyllä odottaa ihan mitä vain, mutta nyt sitten mitä tapahtuu? Ei tule rankkaria tästä. Bouma menee kentän pintaan. En tiedä, siellä Lindholm
on ainakin sitä mieltä, että rikettä ei ole. Eikä Bomakaan siinä nyt kovin pitkäksi näinkin. Pallas. Mentu. Pääsee kääntymään. Atom. Atom laukoo. Laukoo kuitenkin ne ohi. Ja kulma siitä. Kohta tulee lupa ja sitten ensimmäinen lauko ja Stanislav Efimov laittaa pallon varmasti verkkoon. 19-vuotias HJK-pelaaja on nyt sitten tiukassa paikassa. Ramilson Almeida vastassa. Möller vauhtiin ja samaa kulmaa laittaa myös Liam Möller pallon. Tekee Salo Mojala, Niki Mäenpää vastassa Ojala. Ja jälleen onnistuminen. Atom pallon takana. Kokenut 36-vuotias japanilainen Atom ja Almeida ottaa tämän kiinni. Fofana on seuraava laukko ja Eiffiltä. Ja nyt jos Fofana onnistuu, niin sitten alkaa Eiffolla jo aika lähellä. Mutta Fofana vetää tolppaan. Nyt pitäisi sitten laittaa tämä rankkari verkkoon, mutta ei onnistu, koska Almeida ottaa toisenkin kiinni. Lupa tulee, Lindholm onnistuu ja Eiffin kolmas rankkari sisään. Pakko onnistua, muuten Eiff menee tästä jatkoon. Thomas. Vauhtiin ja komea, komea laukaus sinne takakulmaan. Nyt oli tyylikäs se pelimiehen ratkaisu. Pää kestää ja nyt katsokaa Tomas. Pikku psyykkaukset siihen Kalle Katsille. Ja totta kai se viimeinen laukoja on Kalle Kats. Kats ensimmäistä kautta Eiffissä. HJK:ta edustanut monta vuotta. HJK-junioreista noussut edustukseen, mutta nyt Eiffin paidassa. Kats laittaa pallon verkkoon! Ja tämä ottelu on päättynyt. Enkeles IF etenee Suomen Cupin puoliväli eriin. Se kaataa suuren ja